aina välistä sitä odottaa ja toivoo, että tulisi esimerkiksi blogiin kommentoja, joka ensin kysyisi, että no niin, olenko minä kertonut sinulle, että teet mielenkiintoista kontenttia? Ja sitten kun vastaan, että no enpä nyt oikein ole kuullut tuollaista. Vähän siinä saattaa sitten jopa kursaillakin, että hyvää palautetta on tulossa ja sitten vastaus tuolta reagoijalta on sitten asiaan kuulua. Eli ja ei joo, ei ole sanottu. Ja silti joka ikinen päivä tuuttaat erinäköistä ryönää. Sanon tämän siis sen takia, että tiedän, että en ole mitenkään yleisesti ottaen relevantti toimija. Mutta tämä on tosi tärkeä juttu, koska mä olen asettautunut tämän kaiken kautta semmoiseen, sanotaanko, fringeen position, ja minä tiedän, että minä olen vähän sellainen pelle. Ja haluan korostaa tätä puolta sen takia, että tässä nyt ostan esimerkiksi Jouko Pihon. Jouko Piho on ihan mielenkiintoinen hahmo, olen seurannut häntä useita vuosia. Hänellä tuntuu menevän aika monesti aika lujaa, niin lujaa, ettei diagnoosit perässä pysy. Kun näitä hänen juttujaan kuuntelee, niin niistä nyt ei oikeastaan voi sanoa mitään muuta kuin, että ne jutut on enimmäkseen semmosia, että sitä voisi uskoa, että tommosella tasolla niin kaveri lahjoittelisi punaisia ilmapalloja jostain sadevesiviemäreistä pikkulapsille. Mutta sitten samanaikaisesti tietysti Jouko Piho on muutakin kuin hörhöttelynsä, ja mä olen jopa tavannut hänet henkilökohtaisesti, ja Jouko Piho on itse asiassa ihan miellyttävä ihminen. Siis Jouko Piho on ihan silleen kiva kaveri, ja hän on harmiton yksilönä. Mä tahdon nimenomaan panostaa tätä, että Jouko Piho on ihmisenä ja henkilönä nimenomaan semmoinen, että mä en pidä häntä yksilönä millään tavalla vaarallisena. Mutta silti tämä kaikki loppujutusta on sitten äärimmäisen relevantti, sillä otetaan tämä tämmöinen, sanotaanko, esimerkki Jouko Pihon lujaa menemisestä. Hänellä siis on todellakin juttu, jossa hän on kertonut sitä, että Suomessa uhrataan kirjaimellisesti lapsia saatanalle. Ja tämä on tämmöinen aika tuore juttu, ja niin kuin näkyy siinä thumbnailissa, on tunnistettavasti ihmisiä, tiettyjä ihmisiä. Ja tämä on aika iso juttu. Tietenkin on samanaikaisesti muistettava, että Jouko Piho on puhunut tästä generaation satanismeista ja muista vastaavista niin kuin kauan. Et esimerkiksi nyt muistan ihan tuoreestikin, nyt katsoin ja tarkistin sen hänen vanhan hommajuttunsa, minkä hän heitti. Nämä on tosi tärkeitä juttuja, koska Jouko Piho selkeästi hyvin monesti syyttää siitä, että hänen kanssaan erimieliset poliittiset puolet aivan oikeasti tappavat ja uhraavat aivan kirjaimellisia oikeita lapsia kirjaimelliselle oikealle elävälle saatanalle. Ja siinä ei ole mitään abstraktiotasoja. Ja nämä syytökset on aika kovia. Ja tämä on tavallaan se, mistä mä haluan nostaa tässä esiin, koska se, mitä mä oon kotonakin sanonut, niin tämmöinen yleinen ongelma nykyaikana on se, että on semmoinen ihmisryhmä, jotka esittää tosi vakavia syytöksiä, ja sitten niillä ei ole siihen minkäänlaisia todisteita. Ja mut on ainakin jopa niinku kotikasvatettu siihen ajatukseen, että juuri sen takia esimerkiksi, että pedofilia on vakava rikos, niin se on semmoinen, että siitä pitää sit niinku olla myöskin kunnolliset todisteet samanaikaisesti. Että sä et voi vaan syyttää vakavista jutuista tyyppejä ilman todisteita. Tämmöinen syyttömyysolettama tietysti on aika rikas ja tärkeä osa länsimaista oikeuskäsitystäkin osittain juuri tämän takia. Eli halutaan estää syyttömien
kainut jonain yleisenä mielipiteen ja tuohtumuksen osoituksen kautta ja muuta vastaavaa. Eli nämä on ihan oikeita juttuja. Tämä ei ole mitään tämmöistä sinisilmästä hairahtelua ja haihattelua, vaan nimenomaan just sitä, että näitä ideaaleja tarvitaan sen takia, että muuten maailma on tosi julma. Eli mitä kyynisempi sä oot, niin sitä enemmän sun täytyy ymmärtää, että sun täytyy kannattaa syyttömyysolettamaa ja nimenomaan pelata pelisellä tavalla, että mitä vakavampi syytös, niistä vahvemmat todisteet. Mutta tämä ei ole se tie, mitä Jouko Piho ja tosi monet on valinnut. Ja Jouko Pihon haasteena tässä on tietysti se, että hän esittää äärimmäisen kovia syytöksiä niin kuin kuvilla mainituista ihmisistä. Hän on semmoinen, että koska hänen aiheensa on näin tämmöisiä absurdeja ja erikoisia, niin hän tavallaan näkee, että hänellä on jotenkin alennettu todistuksen taakka. Hän voi kertoilla kaikenlaisia profetioita. Ja tässä yhteydessä sitten tämmöisen hörhöttelyn kanssa samanarvoisena hän saattaa nimeltä mainittuja ihmisiä ja kuvilla mainittuja ihmisiä väittää joskin saatanan palvelussa, joka on niin kuin kirjaimellisesti uhraa lapsia kirjaimelliselle saatanalle. Ja tämä tietysti on semmoinen, että joku voi ajatella, että niin tuo nyt on vain hölmöilyä. Mutta valitettavasti me eletään siinä maailmassa, jossa esimerkiksi oli semmoinen hölmöily kuin Pizzagate, jossa siis keksittiin, että tietyn pizzerian kellarissa pidetään lapsia orjina. Ja tämähän johti siihen, että siinä talossa ei edes ollut kellaria, mutta se ei estänyt kavereita menemästä aseistettuna pelastamaan niitä lapsia. Ja tämä tavallaan on se ongelma. Eli Piho on harmiton. Ja Piho ei varmaan vahingoita kärpästäkään. Mutta Piholla saattaa olla sellaisia seuraajia, jotka hyvinkin katsovat, että no, onhan toi aika vakava juttu ja kyllähän meidän täytyy nyt maailma pelastaa, kun se saatanakin on niin paha. Ja tämä ei ole niin mikään leikkijuttu, tämä on iso vakava juttu oikeasti. Ja tämä tavallaan on se, että kun mäkin puhun uskontokritiikistä tosi usein, niin tosi monella ihmisellä ei niin tunnu menevän kaaliin se, että mä en välitä siitä, että miten vilpittömiä ne on. Koska sillä ei ollut mitään väliä niille ihmisille, joiden perse on tulilinjalla. Jouko Piho voi siellä omassa korskeudessaan puhua siitä, että hänellä on sananvapaus. Ja hänen on helppoa korskutella, koska kaikki riskit on muilla kuin hänellä itsellään. Tavallaan Jouko Piho voi syyttää vakavasti ilman todisteita toisia ihmisiä sen takia, että hän pitää sitä uskontona ja uskonnonvapauden ilmaisuna ja siihen liittyvänä tällaisena mielipiteen vapautena. Ja sen seurauksena joku muu kantaa ne riskit. Että jonkun muun perse on kirjaimellisesti tulilinjalla sen kanssa, että tuleeko joku pizzagate-kaheli, joka uskoo ja ottaa vakavasti nuo jutut. Ja uskokkaa kyllä, niitä aina löytyyhän siihen pizzagateinkin. Ja tämä on tämmöinen iso ongelma, johon soisin löytyvän rangaistuksia ja kaikkia muita mahdollisia keinoja. Hemmetinäkkiä. Eli tämmöinen hyvin uhkaava ilmapiiri on onnistuttu varsin kevyesti luomaan juuri sillä, että kuvitellaan mahdolliseksi erinäköisiä juttuja silleen tosi avomielisesti, ja koska taakse oletetaan jotain salattuja ja piileviä voimia, niin sitten samanaikaisesti näitä syytöksiä pitää saada kertoa, mutta niitä ei tarvitse todistaa, koska on jotenkin tällainen poikkeava todistustaakan juttu just sen takia, että aihe on jotenkin niin vaikea, tai aiheesta on niin vaikea saada tietoa, koska me voidaan katsoa ja miettiä vain intentioita, kun ne liskoihmiset ja illuminatit niin hyvin piilottaa ne kaikki todisteet ja valehtelee ja huijaa ja kätkee kaikki, mikä vaan niin kuin olisi perusteluna, että tässä olisi jotain niin kuin takanakin tässä kaikessa hömpöttelyssä. Ja tämä on iso ongelma.